No niin, eli moro vaan taas kaikille. Nyt oltais uusi mopo ostettu ja tässä se olisi. Joo, eli kyseessä on tällainen Kymco ZX vuosimallia 2002. Voitais tätä tässä vähän esitellä. Ajettu sellainen 6000 kilometriä ja mitä tässä nyt olisi? Käydään kohta vähän ajamassa tällä. Kilventeline on aivan onneton tällainen lumilapio niin sanotusti. Pitää siihen tehdä joku omaa patenttia. Keväällä ajattelin vähän maalata nuo harmaat katteet sinisiksi ja sitten voidaan katsoa vaikka tuonne penki alle. Joo, sinne mä suunnittelin jo sellaisen LED-paneelin ja LED-nauhat ja kännykän latauspiste ja sen tyyppistä. Täältäkin löytyy tällainen säilytystila eestä. Siinä on tällainen Kiinan skoottereista tuttu koukku. Siihen saa vaikka karvanopat heilumaan. Tai joo, sen näköinen vehe. Pitäis lähteä ekaalla käyntiin. Katotaas. Joo, hyvin lähtee.